15 minuuttia aikaa rikastua Simsissä. Moikka vaan kaikille. Jep, kuulit oikein. Elikkä mä sain tän idean siis Dokelta. Tai itse asiassa mä en edes avannut Doken videoa vielä, koska mä halusin kuvaa tän eka. Ja sit vasta mennä katsoa Doken videoa, että miten se oikeassa elämässä onnistuu. Mutta Dokke on siis tehnyt videon, missä sillä on tunti aikaa rikastua euron kolikon avulla. Mut mä kokeilen tätä Simsissä silleen, että mulla on niinku nolla simoloonia. Ja mä vaan katon, että eikö mä 15 minuutissa rikastuu. Ja mulla on tähän yksi kikka. Ja siis ilman koodeja, mutta siis koodeilla sä saat itsellesi tosi helposti rahaa, mutta mä en käytä koodeja, vaan, no te näette kohtaa, eikä pidä vaan video pariin ja katsotaan, että ehdinkö mä tehdä tämän mun masterplanin 15 minuutissa, ja jos ehin, niin me saadaan ainakin 500 000 simoloonia. Mm-hmm. Ja tää video sisältää myös mainoksen Logitechin kanssa, eli tähän väliin pieni unboxaus-video, nimittäin nämä kuulokkeet, mitkä mulla on tässä, on mun vanhat Logitechin Pro X Wireless, eli pelikuulokkeet, langattomat, niin tästä on loutsa uusi versio, eli parannettu versio, niin mennään katsoa unboxingi tästä. Nämä kuulokkeet on suunniteltu yhteistyössä ammattipelaajien kanssa. Näistä löytyy ammattilaistason ääni, eli sä kuulet joka ikisen askeleen ja äänet muutenkin todella tarkasti. Näissä on myös huippunopea langaton Lightspeed-teknologia ja myös Bluetooth, eli sä voit yhdistää nää sun kännykkään. Esim. Mä vaan painoin täältä kuulokkeesta yhtä pientä nappia ja saman tien se yhdistin ne mun puhelimeen, joka on ihan superkätevää. Ja näissä on nämä kääntyvät kupit, niin kuin näkyy, ja muutenkin yksityiskohdat, nämä vaan näyttää niin kivalta ja tällaiselta päivitetymmältä, ja tää on tosi mukavaa, että nämä voi kääntää tälleen, onks tää nyt 90 astetta, ja täältä paketista löytyy myös tottakai sit kaikki tällaisia johtoja. Mä tykkäsin muuten tästä paketoinnista tosi paljon, koska niin kuin näkyy, niin nämä kuulokkeet oli noiden kaikkien tietekste tavaroiden ja noiden keskellä, ettei ole mitään ylimääräistä muovia, vaan täältäkin esim. Löytyy suoraan tää kantopussukka ja toi mikki, ja sitten mä meinasin alussa, että mä en huomannut sitä USB-receiveriä vai mikä se vastaanotin on, mikä laitetaan, mutta sekin oli tuolla sivussa tolleen kivasti. Mutta joo, nämä näyttää ihan superkivoilta. Mennään vaan nyt tämän videon pariin. Kiitos tosi paljon Logitechille näistä. Tämä haaste lähtee käyntiin NYT nyt, eli 15 minuuttia aikaa. Ja ensimmäinen asia, mitä me nopeasti tässä tehdään, on, että mä soitan otetaan toi. Ja maanantaille lisätään juhlapyhää ja me otetaan täältä talviaatto. Ja mä en muuten tällä hetkellä pysty kirjoittamaan, mulla on bugi mun koneessa. Joulu, äkkiä kopioidaan, te ette nyt näe mitään. Mun oli pakko mennä tonne offscreenin kirjoittaa alle joulu. Ja nyt meillä on joulu tossa. Eli nyt äkkiä pikakelaus, ja itse asiassa ei pikakelaus, vaan nopeasti. Mä selitän teille tässä samalla, koska tässä on kiire. Elikkä meidän tavoite on siis saada joulu, tai siis toi talviaatto asuu meille. Missä ne yhdet rikkaat asuu? Eri rikas. Nää on rikkaita. Mennään tonne. Elikkä jos sä saat jonkun simin muutettua sun kanssa, niin ne talouden varat tulee sulle. Ja jos sä saat talviaaton asumaan sun kanssa, niin talviaatolla on 500 000 simoloonia. Jep. Eli se tuo 500 tonnia sulle. Ja täällä on nyt hei tällainen jäbyli. Onks tää teini? Jos on teini, missä sun vanhemmat on? Onko vanhemmat kotona? Me tarvitaan sun vanhemmat. Ei oo todellista. Eiku täällä. Äkkiä tänne ja tullaan esittäydy hauskasti tolle. Esittäydy. Meillä on siis nolla simoloonia tällä hetkellä. Niin mun täytyy siis saada ensin niin kuin joku alkuvara meille, kun me tarvitaan lahjakeko ja semmonen. Eli otetaan täältä apua. Eli tää bugi ei oo vielä poistettu Simsistä. Eli otetaan 3 kertaa tonkaan kuvaan, niin tossa tulee tarpeeksi niin kuin meidänkaan niin kuin kaveri, niin se voi muuttua meidän kanssa yhteen, muuttaa. Oikeesti nyt on vaikeeta puhua. Mulla on liian kovalla äänet, kun mä en kuule edes omia ajatuksia. Ota valokuva kumppaninasi. Noniin, ottakaa nyt ne selfiet. Eli me tarvitaan pientä rahaa, että me saadaan ostettua takka ja lahjakeko, koska jos niitä ei oo, niin se joulupukki ei tuu sinne. Niin katsotaan nyt, että onnistuuko tää. Joo, pidät jostain, en tiedä mistä. No niin, hyvä selfie. Ottakaa niinku kuva yhdessä kaverinkaan, niin joo, ei. Yksin vain kaikki kuvat täällä näin. Vielä yksi kuva, ihanat selfiet. Kuule, susta tulee mun uusi bestis. Noin, pystyks mä jo pyytää täältä ystävällinen lisää? Pyydän muuttuvan talouteen. Oh my god, tää oli helppoa. Älä mee mihinkään. Älä mee, just kun mä jinksasin. Lisää vaihtoehtoja, ystävällinen, pyydä muuttamaan. Noni, voitko muuttaa meille? Ok, oh my god. Eli sä nainen tuut ja, hetkonen. Me voidaan ottaa vaan sut, ja sit kattokaa paljon tuolla rahaa. Ja mul bugaa tää mun peli. Hetkonen. Mun täytyy 859... 85930, otetaan tosta. Siis mulla bugaa ihan huolella mun peli, mä en pysty kirjoittamaan. Toi on joku niinku Sims oikeesti. Voitteko te nytte? Mut hei, kattokaa, meillä on 85 tonnia.
Okei, nyt mennään äkkiä kotiin, eli täältä palaa kotiin, noin. Eli toi menee nyt kotiin ja me saatiin tehtyä tää. Eli nyt meidän pitää ansaita 200 tonnia ja me saadaan, melkein riittää rahaa puuhun kohta. Katsotaan, eli mä menen tol kotiin ja siirryn ohjaamaan tota. Eli 12 minuuttia aikaa, kyllä me ehditään tehdä. Siis toi bugi ei ole vielä poistettu, tai mä en tiedä onko se bugi. Mutta toi juttu poistetaan jossain vaiheessa, että kun ottaa valokuvan Siminkaan, niin sitten ei toi kaverijuttu mene niin nopeasti ylöspäin. Mutta me tehdään meille erittäin kaunis talo tähän näin nopeasti. Eli tähän, mä en tiedä, mä en edes tarvitsisi tähän kattoa tai mitään, mutta mä nyt teen tähän katon, että tää näyttää vähän talolta kuitenkin. Sitten mä en tiedä, savupiippu, en tiedä tarvisiko olla, mutta ei varmaan kyllä tarvitsisi. Mutta joulupukki ja savupiippu, se on aina hyvä yhdistelmä. Tohon noin tollanen, sitten laitetaan tohon kans joku yksi ikkuna. Ja tässä on meidän hieno talo, vaikka meillä on ihan hirveästi rahaa. Sitten mennään alakertaan, tai alakertaan katon, laitan tosta piiloon, laitetaan nopeasti pari valoa. Eli takka ja lahja kasa pitää olla, eli takka täältä. Onko sillä väliä, että millainen takka, en tiedä, mutta otetaan, no ei sillä varmaan väliä, otetaan toi. Ja sitten otetaan joulu, mä en pysty kirjoittaa. Oikeasti tää peli on niinku nyt, että tää yrittää tehdä tää mulle vaikeammaksi. Mulla on 10 minuuttia aikaa, missä lukee vuodenajat, kun mä en näe, missä, tossa. Ja joulukuusi on tässä, eli tullaan nopeasti laittaa tonne toi, eli sytytä toi ja sitten... Aseta lahjakeko kuusen alle. Ja nyt ilmeisesti me vaan odotetaan, että tulee seuraava päivä. Ei vitsi, tässä menee kyllä kauan aikaa, mutta no, pitäisikö meidän yrittää nyt kaveraa vielä tietysti jonkun muunkaan? 200 tonnia me tarvittais rahaa. Mä ehkä pystyisin tehdä tolleen vielä. Toi on meidän perheessä, mutta se ei haittaa. Mut siis, no en mä tiedä, ehkä mä ootan nyt vaan. Elikkä kello on 2, niin toivottavasti sä nyt voit ihan silleen hyvin. Paljon tosta saa noita pisteitä, mä en tiedä, palkintokaupan. Ja mä en ehkä osta kyllä nyt mitään. Okei, mä pidän vaan pikakelauksella. Mun täytyy yrittää hoitaa mun simiä. Eli pakko kyllä ostaa tänne nopeasti. Eli vessan pönttö. Otetaan vaan halvin siitä. Sit otetaan nopeasti joku keittiö tai joku jääkaappi tai joku. Eli otetaan matka tommonen jääkaappi. Pystyykö siitä ottaa ruokaa? Mun mielestä toi ehkä riittää. Käytä vessaa. Me voidaan ottaa täältä pikaateriaa. Eli me voidaan ottaa tuolta leipiä tollasia. Pitäisikö laittaa tähän nämä koristeet myös, eli kuusen koristeet, sinistä ja valkoista vaikka, ja latvakoriste, otetaan nyt sinivalkoinen joulukuusi meille, se talviaattokin on muuten sininen, niin tää sopii sitten, että se ehkä houkuttelee sen nyt tänne, ja mun on ihan pakko, siis mua häiritsee, kun tässä ei ole tapetteja, mä tiedän, tää on niinku turhaa, todella turhaa, mutta mun on aivan pakko laittaa tänne tapetit, koska tää näyttää ihan kauhealta tää kämppä, ja mä en vaan pysty elää kauhean näköisessä kämpässä Simsissä, joten vau, toi vessa ei sovi tänne yhtään, ihan sama 9 minuuttia aikaa, mutta kyllä me ehitään, elikkä sytytä kuusen valot, eikö ne ollut päällä jo, oli ne tyhliin, hei sänky, niin me saadaan pikakelaus, toi oli muuten todella hyvä idea, hyvä Nedde, eli äkkiä sänky, ja otetaan täältä halvin sänky, koska meillä ei ole, no meillä rahaa, me saatiin ihan sikana jo rahaa, me ollaan jo rikkaita, mutta tää simi muuten oli se meidän simi, mikä ei saanut mennä sisälle, jos te olette katsonut sen videon, niin nyt hän pääsee sisälle, sisätiloihin, tää on mun kun haaste sim, mitä mä käytän kaikissa haasteissa, hetkonen, tää nyt pilaa tätä vähän sen, kun tää asuu täällä, siinä on sulle sänky, nukkumaan. Mä ihmettelin, kun ei ollut pikakelaus, mutta hän nukkuu nyt siinä myös. Se ei haittaa, vaikka nää asuu meidän perheessä. Me voidaan talouden hallinnassa sit käydä poistamassa ne vielä sieltä. Ja apua, kuulin, että olette ystävystyneet. Toi oli tämän kaveri. Mä siis kokeilin, että onnistuuks yhteyden, yhteen muutto edes, niin sen takia mulla on tuolla kavereita. Ei todellakaan. Oho, anteeksi, te ette ole bestiksiä tai jotain. Menny! Okei, mitä sä teet? Okei, käy vessassa. Ja sit men nukkumaan, sä et tuhoa tätä minun kämppää. Eli nukkumaan sinne vesisateeseen. Ja tais nyt helppo, jos mä menisin muuttaa ton vaan pois mun perheestä. Mutta ehkä en nyt vastaa tolle. Mä en nyt tee sitä. Eli kello pitäisi olla niinku 12 sitten. Miten tää mun sim voi? Ehkä mä en mä tiedä, kun pitäisi hoitaa totakin. Mut se ei kyllä haittaa, vaikka se kuolee.
mutta sit siitä tulee surullinen. Ja sit kaverisuhteen niinku edentäminen talviaaton kanssa voi olla vähän hankalaa. Pika-ateria, juustokeksejä, meeppä nyt syömään, tällä soi puhelin koko ajan. Tarvitsen uusia, minusta sinun, mä en tiedä mitä mä edes laitoin. Pitää ne pysyä nykyisessä paikassa. Toi koputtelee meidän oveen, me ei nyt voida avata ovea, kun mä yritän tässä kehittää tätä. Yritän vaan pikakelata yöhön. Ei seis... Nyt kun tää tyyppi on täällä, katsotaan mitä tää lukee. Eli perinne täyttyy, kun Sim näkee talviauton, pyytää häneltä lahjaa. Talviauto ilmestyy takanläheisyyteen ilta 8 aikoihin. Nice. Okei. Hei, ihan oikeesti, nuku nyt siellä ulkona. Mä oon ihan hirveä. Mä pöllin noiden rahat ja sit mä vielä niinku, yritän nyt nukkua siellä oikeesti. No niin, nukut siellä ja sit kun sä heräät, niin tuut syömään juustokeksejä. Täällä on vessaita, täällä mun tyypillä, se häätää ton nyt pois, mene sinne ulos. Meni vaan tonne seisomaan, mä oon hirveen julma. Ihan sama. No niin, ilta 8, yritän nukkua. Hei, talviaatto on täällä! Moi, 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 moi! Ei vitsi nyt oikeesti, talviaatto, moi, moi! No niin, dag dag, ja nyt kuule tapahtuu tällaisia asioita, että me otetaan sunkaan 3 valokuvaa ja susta tulee meidän BFF, ja sä muutat tänne, ja oikeesti, jos me onnistutaan tässä niinku, siis 6 minuuttia aikaa, kyllä mä ehdin tehdä tää. Ottakaa ne selfiet nyt nopeasti, ota valokuva. No niin, selfiet. Eli jos te haluatte tienaa Simsissä rahaa, toivottavasti tää ei nyt oo skämmi, toivottavasti tuolla on oikeasti rahaa. Mä toivon, että tuolla on rahaa, koska jos tuolla ei ole rahaa, niin mua on skämmätty. Mä katsoin vaan yhden videon tästä asiasta, että tällä tienaa rahaa, että jos ei tienaakaan, niin siinä vaiheessa minä suutun. Katsotaan, että pystyykö mä nyt jo muuttaa yhteen tän kaa, pystyn. Oh my god, jos tää toimii. Ok. Silloin 500 tonnia. Oh my god, mun täytyy mennä offscreenin kirjoittaa toi. YKK. No niin, oh my god, oh my god. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Talviaatto. Oh, siirtolista on tyhjä. Ai niin, tuon pitää muuttaa mukana. Me ollaan rikkaita. Kattokaa paljon, meillä on rahaa. Palkintokauppa ei ihan vielä riitä tohon, mutta tota... miksi me ei saatu... Eiku, what? Ansaitse, pidä säästös. Me saatiin toi tehtyä. Pitääks meidän vaihtaa nyt tohon? Elikkä 15 taideteosta ja 50 tonnin koti. Me onnistuttiin tässä, me voidaan ostaa nyt talo tälle. Elikkä tota, meillä on 582 tonnia, eli tota... mä en pysty kirjoittamaan mitään, niin tota, mä nyt meen offscreenina taas, eli mansion. Eli jos te siis haluatte, eli 10 minuutissa toi haaste itse asiassa onnistui. Tai siis mähän voisin saada vielä lisää rahaa, jos mä tutustuisin muihinkin ihmisiin, mutta... Tai itse asiassa tehdäänkö silleen? Mä meen, testataan kuinka paljon mä eihin tienaa. Eli mä meen nyt maailmojen hallintaan ja mä en tiedä, täältä näkee siis paljon näillä on rahaa. Noilla on vaan 20 tonnia, niin noin on köyhiä kuin mitkäkin. Missä asuisi seuraavaksi rikkaita ihmisiä? Mä en tiedä, että onko täällä kuinka rikkaita tyyppejä. Takakumpula, asuuks täällä ketään rikkaita? Mä en tiedä. 28 tonnia, näillä varmaan kellä ei ole hirveästi rahaa. Mä en yhtään tiedä, niillä julkiksilla on rahaa, mutta kun ainoa ongelma... No ihan sama. Mennään sinne julkikseen, katsotaan. Täällä esim. On tää. Tuolla on 100 tonnia. Mennään tonne talviaaton kanssa vaikka. Elikkä, aha, miksi mun näyttö sammuu mun puhelimesta? Mä en näe aikaa. 4 minuuttia, vielä jonkun aikaa tässä näin. Eli kukas tää on, mä en tiedä. Tässä Octavia Moon, yritä esittäytyä, sillä on varmaan myös rahaa. Moi, pyydä nimmari, pyydä halausta, älä nytten, pyydä lupa ottaa kuva. Voinko please ottaa kuva tai selfie tai jotain? Mä teen mitä vaan, yritä esittäytyä. Moi, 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 Throne on yleensä ollut tosi kiva. Throne on ollut yleensä kiva, Throne on kiva. Hei, pyydä halausta. Noin. Oi, hän antoi meille halin. Okei, me tehdään tää, me tehdään tää. Rupattelu, pyydä nimmaria siltä. Se ei vielä ole täällä. Sitten kun se on tossa, niin me voidaan tota, niinku, tutustua siihen tai sille ottaa niitä kuvia. Kiintymys, pyydä halausta. Voinko mä, älä mene mihinkään, Throne. Please, please, yritä esittäytyä. Älä mene mihinkään. Please, sano, miksi sä huudat tolleen? Toi on niinku just sellainen, että ei noin. Tää on nyt iso nimi. Pyydä halausta. Please, anna hali mulle. Anna hali. Kiitos, pyydä nimmari. Ystävällinen, rupattelu, pyydä selfie. Tän kaa on vaikea tutustua, mutta mä silti yritän. Pyydä lupaa ottaa kuva. Pyydä halausta. Toi nyt suostuu tohon. Eli yritä esittäytyä. Please, please, please. Tutustu munkaan. 3 minuuttia aikaa. Ehtisikö mä tehdä tän? Vielä yksi simpi, please. Teille tulee rahaa niin hyvin. Pyydä halausta. Pyydä nimmaria.
Pyydä selfie. Pyydä halausta, se antoi meille nimmarin nytte. Kyllä se suostuu, yritä esittäytyä. Pyydä selfie. Pyydä halausta. Pyydä lupa ottaa kuva. Yritä esittäytyä. Noni, jouko. Pyydä selfie. Oh my god, miksi toi on noin vaikeeta? Pyydä halausta. Toi vaan poseeraa tossa silleen. Pyydä nimmaria. Mä yritän vielä, koska näiltä tulisi siis hyvin rahaa, mutta mä en tiedä. Me ollaan kyllä tienattu silleen tarpeeksi hyvin, mutta koitetaan, jos julkiksen kanssa saatais vielä tästä. Yritä esittäytyy. Joulu oli kauhea. Ei se joulu ollut kauhea. Miksi tää huutaa tolleen, mua ärsyttää? Yritä esittäytyy. Pyydä nimmaria, pyydä selfie, odota hetki ennen seuraavaa yritystä. Mulla on vielä minuutti aikaa, älä mene minnekään throne. Sä oot meidän sukupuussa, pitkässä sukupuussa, koska tota, jos muistatte, eikö se ookki, throne oli sen Amelia ja mitä nämä nyt oli nämä tyypit. Pyydä nimmaria, pyydä halausta, pyydä lupa ottaa kuva. Voi ei, mun sim voi erittäin huonosti. Pyydä selfie. Mä oon pahoilla, niin mä voin aika huonosti tää mun simin kanssa. Pyydä selfie. Apua. Ois pitänyt ottaa vaan joku normisim tähän, koska tää ei tuu onnistua tällä simillä. Varsinkin kun nyt tää, tiettekö se voi näin huonosti. Odota throne. Yritä esittäytyy. Voitko peli nyt silleen, että sä huomaa, että mä haluaisin ystävystyä tonkaan. Mulla on minuutti aikaa. Mä teen mitä vaan, peli! Please, pyydä selfie! Please! Kaveri, ole minun kaveri, yritä esittäytyä! Okei, ei se ei tota taida ihan niinku... Mä en tiedä. Hän on vaikeasti tavoiteltava. Okei, tehdään nyt sellainen juttu, että ei vitsi maailmojen hallita, vaan tota, mennään nopeasti siis poistu päävalikkoon, tallenne ja lopeta. Poistu päävalikkoon. Ei, mä nopeasti poistan ne mun perheestä, niin sit meillä on niinku ne rahat ja ne ei asu meidän kotona. Ei vitsi, mä oon tyhmä, mun olisi pitänyt mennä maailmojen hallintaan. Tässä menee aikaa, mulla 30 sekkaa aikaa. Ei se siis mitään haittaa, mä vaan haluaisin yrittää siirry suoraan maailmojen hallintaan. Ehdinkö? Missä ne asu? Mä unohin jo Sansegujo, mikä ikinä onkaan. Täältä, talouden hallinta, siirrä simejä, noin. Te muutatte uuteen talouteen, ja niille voi olla rahaa. Voi ei. Yksi simolaani. Vitsi, kun tää ei toimi tää mun peli. 6 sekuntia aikaa. Halo? Mä en ehtinyt siirtää niitä. Mutta mä siirrän ne nyt. Joo. Mä en ehtinyt ihan siirtää niitä, mutta ei sillä nyt niin väliä, vaikka niin kuin ne olisi asunut tässä perheessä. Mutta mennään nyt katsomaan tämä. Elikkä tota... Joo, pientä säätöä, koska mulla ei toiminut mun siis noi tota, kirjoitusjuttu. Kattokaa, mä yritän kirjoittaa, niin se ei toimi. Me tienattiin toi summa 10 minuutissa. Mä yritin nyt 5 minuutissa, että jos mä olisin saanut tutustuttua tän tota... Throninkaa, eli me voidaan mennä katsoa paljon Thronin perheellä olisi esimerkiksi ollut rahaa. Mun olisi ehkä pitänyt yrittää sitä Octaviaa, koska se oli pienempi julkis, että näissä on tota, tosi vaikea tutustua näihin. Vaan 50 tonnia, sillä Octavialla olisi ollut ei Octavialla, vaan täällä oli 100 tonnia. Eli siis toi onnistuu, jos te haluatte, niin testatkaa ihmeessä, aika nopeasti saa tienattua Simsissä rahaa. Toivottavasti piditte videosta, muista heittää peukut pystyyn videolle. Ja jos sä siis haluat kokeilla itse, sulla pitää olla vuoden ajat lisäri, että sä voit tehdä ton joulutapahtuma homman. Mut me nähdään ensi videossa, toivottavasti piditte videosta, moi!